yksiään. Yhdistyksen kokouksen päätökseksi tulee, ellei säännössä ole toisin määrätty, se mielipide, joka on painottanut yli puolet annetusta äänistä. Äänten mennessä tasa ratkaisee kokouksen puheenjohtajan ääni vaaleissa kuitenkin arpa, eli henkilövaaleissa. 10. pykälä. Yhdistyksen kokouksen koolle kutsuminen. Hallituksen on kutsuttava yhdistyksen kokoukset koolle vähintään 7 vuorokautta ennen kokousta jäsenille postitulla kirjeellä. Yhdistyksen kotipaikkakunnalla äänestyksessä ilmestyneessä sanomalehdessä tai sähköpostitse. Jaha, no joo, se on Luvan. Joo. Luvan pieni, se on hirveän lyhyt aika, se 7 vuoden, mä oot matkoilla tai joo, lyhyt, joo. Markus. Se olisi 14 aikaa. Niin, jos mä oon samaa mieltä, 7 on lyhyt, mutta joo. Jos on 14, niin silloin se pitää muuttaa myös se toiminnantarkastajan lausunnon antaminen, koska se oli nyt 14 päivää ennen kokousta hallituksella. Ja silloin se ei riitä. Joo, se on tosi hyvä tapa olisi. No pannaan sitten tämä niin. 4 viikkoa. Se ei tule ennen päivää. Ei, mutta hallituksen on hyvä tietää siinä vaiheessa, niin. Kun sun kokous. Mutta on se joissakin on 10 päivää. Että. Sitten mä kyllä laajentaisin sitä, että miten se voi kutsua koolle. Esimerkiksi niin mahdollisilla verkkosivuilla. Jos joskus seuraillaan verkkosivu, niin siellä olevalla kutsulla riittää, ettei tarvitse ruveta postittamaan tai sähköpostittamaan. Se on hirveän kustannus. Kun sähköposti ei kuitenkaan kaikilla tule ole, niin, niin se on kustannus turhaa. Se on musta ihan oikein, että mahdollisuuksien mukaan sähköposteilla, mutta riittää, kun se on siellä jossain. Täällä on kirjeellä tai sitten noin. Sanomalehti, Esari. Ne maksaa kaikki. Te nostatte jäsenmaksua hetki, jos ei tässä ole paljon jäsenmaksua. Lisäisin, että myös yhdistyksen verkkosivuun. Niin. Niin, se on mallisäännöstä otettu, niin se laki on aina jäljessä tässä. Selvä. Sitten 11. pykälä vuosikokous. Yhdistyksen vuosi työväkkä. Pieni hetki, eli siis tämä toiminnantarkastajan tulee antaa kirjanlausunnossa viimeistään siis 4 viikkoa. Ennen vuosikokousta hallitukselle, kun se oli tässä 2 viikkoa. Kyllä, ja sitten on, 2 viikkoa oli toi kutsu. Ja hallituksen on annettava sitten taas 2 viikkoa aikaisemmin omat paperit tilintarkastajalle. Niin on, joo. Että se legaliteetti tästä. Kyllä. Joo. Sitten on vuosikokous, jossa on, täällä on 11 kohtaa, missä on, jotka on tämmöisiä ihan normaaleita. Mä en näitä rupea tässä kertaan tämmöisiä kokouksia, että kaikki istuneet kymmeniä täällä on normaalikokouslitania. Sitten mikäli yhdistyksen jäsen haluaa saada jonkin asian yhdistyksen vuosikokouksen käsiteltäväksi, on hänen ilmoitettava siitä kirjallisesti hallitukselle niin hyvissä ajoin, että asia voidaan sisällyttää kokouskutsuun. Sitten on 12. pykälä. Sääntöjen... Lisätään tuonne kokouksen päättäminen tuohon litaniaan vielä alimmaiseksi. Lisää se siihen, joo. Täällä on 11 kohtaa, nämä on ihan vakiokohtia. Sitten 12. pykälä, sääntöjen muuttaminen ja yrityksen purkaminen. Päätös sääntöjen muuttamista ja yrityksen purkamista on tehtävä yrityksen kokouksessa vähintään 3/4 enemmistöllä annetusta äänistä. Kokouskutsussa on mainittava sääntöjen muuttamista tai yrityksen purkamisesta. Yrityksen purkautuessa käytetään yrityksen varat yrityksen tarkoituksen edistämiseen purkamista päättävän kokouksen määräämällä tavalla. Yrityksen tullessa lakkautetuksi käytetään sen varat samaan tarkoitukseen. Siinä on sääntöehdotus. Erkki. Oliko tuossa mainintaa varapuheenjohtaja? Mä en nyt tarkoitu. Hallitus valitsee sen. Keskuudestaan. Eli puheenjohtaja kokous. Juha. Joskus näitä, joskus on pitkä silloin, kun tulla vähän mielipiteitä, niin mä ehdotan, että jos tämä yhdistys purjetaan, niin me lahjoitetaan kaikki keskussa. Sakkiliitolle. Sakkiliitto saa sitten päättää, mihin se katsoo sen tarpeen. Pitäisi varmaan määritellä valtakunnalliselle sakkijärjestölle. Sakkikeskus. Valtakunnallisen shakkijärjestölle. Tai shakkikeskusjärjestölle. Koska jos nimi on matkalla muuttua, niin sitten... Ei nimeä saa määritä, vaan kulloiselle keskus. Valtakunnalliselle keskus, joo. Shakin keskusjärjestölle. Joo, pannaan sillä lailla, kyllä se on ihan... Ja se on musta hyvä, silloin ei tarvitse riidellä siitä, että nyt toi meidän säätiö tarvitsisi rahaa ja tää tarvitsisi saada purkaa. Niin.
valtakunnalliselle SAKin keskusorganisaatiolle. Perussuomalaiset tai vieläkin liikenneet SAKin. Oliko Marko sulla jotain tähän lisättävää? Ei ole. Onko kokous hyväksynyt nämä säännöt näillä muutoksilla? Eli hyväksytään. Sitten meillä on ensimmäisenä suorittaa puheenjohtajan vaali. Yhdessä kyllä tarvii puheenjohtaja. Mä oon ehdottanut jo kutsussa, niin Panu Lainetta. Kannattaa ei tarvitse, mutta onko vastaaja? Onko jollakin? Kova kilpaa. Jos hän on, ei, jos hän on suostunut, niin... Hän on ilmoittanut suostumansa, no, eli sitten, valitaan sitten, Panu Laine yhdistyksen ensimmäiseksi puheenjohtajaksi. Kiitoksia luottamuksesta. Tää voitkin hommaa sitten eteenpäin. Näin tää delegointi sujuu, tää on tehokasta. Sitten mennään hallituksen valintaan seuraavaksi ja on ehdotettu, että valittaisiin 4 jäsentä. Käsitellään ensin tämä lukumäärä, onko 4. Yhdistyksen säännöt, mitä käytiin läpi, tarjoaa mahdollisuuden 4-6, mutta onko 4 sopiva, vastustaako kukaan, ei. Sitten hallituksen jäseniä, ehdotuksia. Olisi varmaan hyvä, että olisi yhteys tuohon suomalaiseen Shakin keskusjärjestöön, eli Suomen Shakkiliittoon, niin olisiko toi Petri semmoinen hyvä? Taho. Kannatetaan. Puheenjohtaja, meillä on yksi tehtävä, joka on meillä sellainen perintyy tuolta Shakkiliitosta, on täällä ansiomerkkien jako. Ja mä ehdottaisin, että Harri Hurme voisi olla henkilö, joka on toiminut pitkään tässä ansiomerkkitoimikunnassa hallituksessa nyt. Osaako se pelata sakkiin? Sitä ei vaadittu. Ei kai tässä ollut säätö määräteltiin hallitukseen. Riittääkö osaa merkkejä? Pitäisi yhteyden juuri sitten tämä ansiomerkkitoimintaa, toimikuntaa tavallaan. Joka tavallaan toimii sitten meidän liiton sisällä tai tämän yrityksen sisällä. Onko Harri suostuvainen? Tämä on kunnia tehtävä, johon on pakko suostua. Sen pitäisi toimia mielestäni itsenäisenä siinä, että se ei ole kenenkään. Hän on hallituksessa, edustaa itsenäistä ansiomerkkitoimikuntaa. Niin, joo. Sä saat olla siellä ansiomerkkitoimikunnan neuvossa vaan. Joo, mutta Harri on... Näin mä olen ajatellut. Seppo Aaltio. Hän on tietää paljon Shakista, kaikkia. Oli se nuoria miehiä. Järjestötoiminnasta ja Shakistakin. Erkki Aaltio siis. Joo. Kannatettu. Ehdottomasti. Ehdotan nuoria miehiä. Kyllä täällä vielä on yksi paikka yhden. Joo, ei kuta ollaan kirja. Ne on samasta seurasta, ei käy. Ei, mutta hetki tuossa, niin muistakaa, että tästä joukosta löytyy sitten sihteeri ja varainhoitaja. Ainakin nuori. Ei, mutta nehän saa juuri. Täytyy valita. Otettiin Seppo Aakiota, onko häntä suostunut? Puhuttiin varmaankin Erkki Aakiosta, jos oikein ymmärsi. Joo. Onko sinä Erkki Alkas tulla? Mielellään. Erkki Aaltio ja Temu. Mitäs toi ikinuori seniori, toi Eero? Mun mielestä tuo meidän täytyy saada kytketä, kun Eero hoitaa senioriyhteyksiä, niin pitäisi olla siinä linkki. Patola, Eero Patola. Tuo sulla on joku. No on kaikki helsinkiläisiä. Vastaaks väärästäkään? Ei. Viisi ehdokasta on jo. Siis meillä on Saharinen, Hurme, Patola, sitten on Erkki Aaltiota ehdotettu, mutta hän heiluttaa vähän vastaan. Mä ehdotin Kivialaa.
esteitä. Alan Kivijaho ehdotettu. Me voidaan valita sinut, vaikka se kieltää. Se ei ole ehkä ihan niin suoraan viimasta, mutta kuitenkaan. Onko muita vielä ehdokkaita? Onko Juha sulla joku ehdokkaita? Niin, mä yritin kysyä, että onko keskussakkiliiton nykyiset puheenjohtajat, että on kysytty hänen kiinnostustaan. Vai halutaanko tämä pitää vain itsenäisen asianjärjestelmän johtajako isä? No, Jaskalta ei ole kysytty, mutta hän on Markolle on puhunut, että no, ei hän tähän niin kuin välttämättä halua tulla. Joo, silloin asia on selvä. Mutta hän on ollut aika kova työpaine kanssa. Okay. Ihan siviilitehtävissäkin on ollut erittäin kova. Kopilla on tässä bisnessä. Kopi, joo. Mä ehdottaisin tätä Pekka Sairasta. Onko häneltä asiaa tiedusteltu? Niin joo. Sitten voi olla pikkusen hankala tota niin. Pekka Sairanen ei pysty työnsä takia tulemaan. Mä oon kysynyt mitä häntä. Ja ylipäänsä miksi täällä kukaan ehdottaa henkilöitä, joilta ei ole kysytty. Joo. Meidän pitää tästä porukasta valita se hallitus täällä kirjallinen lupa ulkopuoliselta. Ja kuten Panu äsken sanoi, jonkun pitää toimia rahaston hoitajana. Että kun ehdotetaan niitä nimiä, niin jonkun pitää ottaa käsöörin tehtävä. Se voi soittaa, mutta mulla on yksi ehdokas ollut tässä omassa mielessä, on ollut Seppo Lyly. Lyly, joka on osoittanut selvää kiinnostusta sakkihistoriallisiin. Hän on kulttuurissakin. Ja hän on toimittanut muun muassa jotain sakkilehteekin aikanaan jopa. Tähän olisi yksi mahdollinen. Ja ollut tuossa seniorisakkitoiminnassa mukana kyllä aktiivisesti. Tällainen ehdokas. Mä nyt en ole muistanut Sepolle tästä mainita, mutta... Tulee yllätyksenä, mutta kannatetaan. Sä kannatat sitä. Kyllä. Joo. Että sehän voisi ehdollisesti on, niin voidaan, voisi olla kyllä. Sepo voisi olla jopa rahastolla. Kyllä Sepon numero. Montako ehdotusta ehdokasta nyt on? Saarinen, Hurme, Patola, Lyly. Niin, ei tule sitten sellaista. Niin, että nyt olisi neljä. Vajaakunnan hallitus. Ei voi sellaista valita, täytyy järjestää niin, uusi koko. Sen takia se varmistaa, että se on sitten ok. Koska jos ottaisiin kuusi, se jäisi yksi pois. Voisi julistaa tauon siksi aikaa. Pidetään pieni tauko. Niin ottakaa kahvia tuota. Mä käyn vessassa. Ja jotain siitä, niin mä laitan baarissa ylös, niin ketä ottaa mitään. Tässä on joukkoja. Kaikki menee ruokaa. Kyllähän sä Heikki pääset hallituksessa haluat. Saanko mä Seppo Lyly Vantaa?